Kuinka tuttua raskas musiikki oli sulle siinä vaiheessa, kun liityit Nightwishiin, vai oliko se ihan uppoutoa aluetta? Se ei ollut uppoutoa, että eihän heavy, sanotaan nyt tämmöinen raskaampi heavy, se oli kyllä enemmän uppoutoa. Kyllähän mulla Metallicat ja tämmöiset niin kuin hard rock musiikki, niin sehän oli minun itteni taas niin kuin joutui Whitesnakeit ja Alice Cooperit ja voi Scorpions, voi. Ja Bon Jovi, minä olin ihan hirveä Bon Jovi-fania ja Dingo-fania. Aika tämmöiset perinteiset. Niin tämmöinen niin kuin rock and roll -tyyppinen musiikki, ehkä tänä päivänä paljolti myös siihen suuntaan omassa musiikissani niin menenkin enemmän kuin siihen ihan perinteiseen niin kuin metallimusiikkiin. Niin tänä päivänä käytän sitä mun ensirakkautta kosketusta rockiin omassa musiikissani. Että en niin kuin näe, että mun albumit olisi niinkään metallia, vaan enemmän ne on niin kuin rockia tänä päivänä. Niin olinhan mä keltanokka niin kuin metallin puolella ihan selvästi. Kyllä, mutta se oli mahtavaa aikaa, koska sitä oppi niin äärettömän paljon. Hienoa musiikkia kuulin ensimmäistä kertaa. Missä vaiheessa siitä rupesi tulemaan niin kuin itselle rakasta ja sellaista, että kauan semmoisia niin kuin vähän sisäänajossa meni siihen musiikkityyliin? Kyllähän minä halusin päästä sisään niin nopeasti kuin mahdollista, että sitä halusi, niin kuin oikeasti sitä halusi, että tulla hyväksytyksi ja olla niin kuin mukana sitä porukkaa ja olla niin kuin, tehdä kaikkensa sen eteen. Oikeasti sitä, niin kuin, sitä janos sitä sellaista tietotaitoa ja niin kuin halusi oppia uusista bändeistä, halusi kuunnella paljon niin kuin metallia ja kuuntelen tänä päivänäkin. Kyllähän se oli niin kuin, kyllä se aika nopeasti niin kuin semmoinen löytyi, semmoinen uusi rakkaus elämään kyllä musiikillisesti. Et ei siinä niin kuin pitkään mennyt kerta kaikkiaan. Muistatko vielä, että millaisia tein ihan ensimmäiset keikat oli? Tuleeko niistä sellaisia myötähäpeän tunteita vai ihan sellaista lämpimiä muistoja? Ai myötähäpeä. No sekä että kyllä niin kun mietin, että voi juman kautta, kun mä kävin niitä ensimmäisiä vaatteita mutsin kanssa, siis seksikaupasta ostamassa, kun ei niin kuin siellä Pohjois-Karjalasta mistä hemmetistä minä löydän tässä niin kuin rokkikuteet lavalle ja seksikauppaan Joensuuhun äitin kanssa käveltiin ja sieltä ne löytyi. Ja hän järkyttävät lateksihousut ja ihan, minulla oli vielä varmaan semmoinen niin kuin lapsen pyöreys, sanotaan nyt näin, että en ollut vielä puhjennut kukkaan naisena, ei ollut näitä muotoja suotu, niin voi vitsi, miltä sitä näytti niillä ensimmäisillä keikoilla, kun niitä valokuvia ja videoita kattelee. Kyllä niin kuin ihan tukkatyyli, että hei, mulla oli pitkä tukka ensimmäisiä demoja nauhoitellessa, mutta ensimmäisen levyn kuvaukset Angel for Firstin kuvauksissa, niin Turunen leikkasi tukkansa ja pisti permanentin. Se oli ihan hirveä järkytys jätkille ja kaikille muillekin. Omalle itsellenikin kyllä. Ihan ei tullut semmoinen kuin ajattelit. Ihan ei tullut, niin kuin, että Imagon kanssa kyllä siinä kävi niin niitä juttuja kyllä kuvia, kun tänä päivänä kattelee. Kyllähän sitä, totta kai sitä ihminen oppii, virheistään oppii. Ai. Asenne on rock. Radio Rock.